Niin, kuvaatko sä? Joo. Hei minun apina ystäviä. Nimeni on Serri Nero, mutta ystäväni Luoli Pulveri täällä kutsuu minua seksi, koska minun iskripille käyttäjät tunnus keksi ja koska hän on apina kasvavat. Rakastan mountain. Olen aina ajatellut, on taivas punainen. Holy Moses. Double Rainbow kaikkialla taivaalla. Minulla on ja lapsi. Pikkus olen apina. Mm. No niin. Okei. Hei kaverit. Olen Miltu tai Koi Perhonen. Joo, se on Suomen maan nimi. Mutta, herder. En tiedä mitä minä kirjoitan. Mitä ikinä. Mä kirjoitan trollkasvakala, koska se on pretty. En juo erittäin vahvaa kahvia juuri nyt. Tiedät sen. Uudelleen. Ja herder liikaa. Joo, minulla on oma YouTube-tili. Kutsun sitä nää. Sanon sen lopussa. Mutta olen isä, äiti, 2 veljensä ja karvainen, pörröinen ja Grey lapsi. Hän nimi on Hilla. Okei, hän on kissa. BDV. Mutta bye!